osaan välttyä niiden synkältä yleisöltä. Vedettiin beisejä ja Ville ei enää kestänyt sitä vittuilua ja sitten jotenkin halusi laajentaa sitä skaalaa ja rupesi shungaamaan. Ja jotenkin me ollaan vaan, en mä oikeastaan muista aikaa milloin mä sen kanssa olisi musahommia tehty. Ihan Skotista lähtien. Se on mulle enemmän niinku perheenjäsen kuin mitään selvi. Se on sellainen niinku se on niinku pikkuveli. Lähti demo ilmeisesti moniin yhtiöihin ja kuuntelin demoja sitten, se oli 96 keväällä.